Oikein hyvää iltapäivää jokaiselle tätä Ahvion koskesta uudelleen. Päivä 1 on suoritettu silloin aikoinaan. Saatiin 4 ahventa videolle. Se oli oikein hyvä saldo. Mäkin saan mun ekan kalan ikinä. I'm here to tell you right now, we don't care. Päätettiin tulla uudelleen tänne näin kokeile kirjolohta tällä kertaa. Saatiin viimeksi vähän vinkkejä, tuohon tuli joku muu kalastaja. Se oli saanut 2 samaan iltaan. Se kertoi meille vähän paikkoja tuolta, niin koitetaan soutaa tosta 1 koski ylös ja sitten mennä parille muulle pikkukoskelle. Niin itse lähellä sitten kalastaa. Ja hei, isot terkut sille yhdelle kalastajalle, joka kertoo meille hyvät vinkit ja hyvät paikat, kun monta vuotta kalastanut täällä, niin iso kiitos. Kyllä, kiitos. Ei muuta kuin laitetaan vermeet kuntoon. Äijä saa taas avattua veneen vaikka. Joo. Aulattaa tämän veneen. Tonne suuntaan lähdetään sitten painelemaan. No niin, mutta lähdetään nyt uistelee ja laitetaan vene vesille. Kamo. Soutaminen aloitettu. Lähdetään kohti niitä koskeja ja katsotaan, jos kohti sitten kun aloitetaan uistelu, niin tärppääisi heti alkuun. Viime kerrallahan meillä meni alle 10 minuuttia, kun osui heti. Mä käytettekö tosta vähän matkaa tonne päin? Joo, toivottavasti on yhtä hyvä tuuri tänään. Toivottavasti tulee hyvä kalapäivä meille. Ne lähti, pinkki Nilsmasteri. No niin, sit on meikäläisen vuoro, eli laskemalla vaan tonne noin. Annetaan vähän mennä tonne noin. Mikä se on hyvä nyt? Joo. Kyllä mä sanoisin, että joo. Sitten vaan tohon noin. Siellä se alkaa häämöttää jo. Vähän kuin jänskettää lähteä soimaan. Viimeksi oli niin tiukilla oikeesti, että pääsi ylös sen. Meinas kääntyi veden niinku sinne kosken, niinku, että olisi laskenut sen kosken hirveän vauhdilla. Tarttu, hei, ei paineta. Tänään se menee videolle se suoritus. Kohta mä lähden tätä oikealla puolella olevaa rantaa kävelee ja Tarttu saa vähän kevyemmän lastin tähän näin. Pitääkö saa painaa tonne kosken ylös. Otetaan aika se 1 kirre tästä pois kuuleeksi. Tästähän se tuli muuten silloin tuli. 2 päivää sitten sillä toisella kalastajalla. Sinne se herra lähti. Meikäläinen lähtee tätä rantaa pitkin kävelee. Aika kivan mittainen nousu tulossa. Vaarttu, kamo. Ei vitsi, tuohon on kivi ihan vieressä, siinä ei saa kolauttaa. Pian tää menee äijällä. Tässä on eka paha paikka tässä, kun tossa missä näkyy tuo kova virta. Siinä on matala ja siinä on se kova virta, niin ottaa aidot pohjaa ja sitä ei mennä päästä ylös siitä. Ja se on kova seppo menemään. Kohta on se tyynempi kohta. Oh! Eka vaikea kohta selvitty, hyvä Arttu. Sitten meikäläinen takas veneen kyytiin. Arttu tulee hakemaan mut tästä kivikolle. Niin veneeseen ollaan selvitty, jatketaan matkaa. Itekään tosiaan ikin käynyt tonne kalla. Laitetaan tästä vähän uistimia, kun päästään vähän virrasta pois. Ja meikä laittaa, annan sulle ton, mikä mulla oli äsken, toi pinkki. Ja meikä laittaa ton legendaarisen Lordin vaapun. Tällään tää punamusta keltamahainen Lordi lähtee sinne. Aletaan jälleen kerran uistelemaan ja lähdetään kokonaan uusille paikoille. Mennäänkö vasempaa vai oikealle? Ei mennä oikealle eikä vasemmalle, vaan painetaan ton päävirran yli tonne pienempää tollaseen joen varteen. Mennään mieluummin tuon vasemman, katsotaan oikeeta. Ei paha. Mutta sanoin, että ennen tot koskeekin tossa olisi niinku hyvä paikka saada kirjoittaa tosta niinku kosken niskalta. Pitäisikö me vetää siinä hetki vai haluatko suoraan laskea tonne? Ai heitellä vai? Ei kun vetää siitä joku pikkulenki. Voidaan me vetää pikkulenkki siitä. No, heitetään nää sit vielä takaisin. Ekoistuistelusta ei tullut kirjolohta tai muutakaan kalaa. Nyt lähdetään kokeilemaan mun selän takana olevaa koskea. Katsotaan selvitäänkö hengissä. Elikkäs tosta pikkukoskesta ollaan nyt päästy yli. Lähdetään laskemaan tätä päävirtaa hetken aikaa. Sitten kohta mä koitan vetää ainakin tonne vasemmalle tätä päävirtaa, että sieltä lähtee sellainen pienempi haara. Ja sit jos missataan se, niin sit me uijaa. Niin kun me ollaan nyt tämän virran mukaan. Päävirrasta ollaan nyt päästy tähän Tyynelle sivustalle. Joo, ei ollut mikään helpoin ohjausjuttu. Ei ohjattu sillä yhdellä aidolla niin kuin mä yleensä teen yksin. No se äijä sai aika hyvin händlättymään tähän. Joo, kyllä se sai kuitenkin. Välit vähän ahtautuu, siellä on mukava kivikko keessä tiedossa. Nyt mitataan Artun tarkkaavaisuutta. Mun on helppo täällä pelkäjän penkillä puurella vaan. Joo, jos näet kiviä, niin huuas sitten. Joo. Tuolla kiviolon pompahti äsken ihan jäätävän kokoinen vonkalle, sit ihan linnunnaama eestä. Mä vaikka, että se oli toutaa. Oli oikeastaan aika iso, se oli ihan tumma harmaa. Joo, eikä se toutaa. Pysäykäänkö tohon veneen, mut sit me viedäänkö tonne vastarannalle? Soitetaan tosta ton kosken yli ja vie tonne vastarannalle. Mennään mieluummin tonne vasemmalle mun mielestä. Meidän pitää kuitenkin varmaan suotaa tosta jossain kohtaa sit takas tonne. Tee siellä mitä haluat, siellä kumminkin näet sen ehkä järkevämpänä kuin minä tässä tämän tilanteen. Niin. Tonne vastarannalle vaan. Joo. Koitetaan, että meneekö tää 2 päällä tosta.
Se on aika kivikkoista, mutta luotetaan, ettei vene ota niin kiviä. Tosta pitäis sit saada itsemme vedeltyä läpi. Kyllä aika kivikkoisen näköistä Arttu. On isot riskit kyllä meillä. Ei tää oo pahakas. Siellä yksi kivi otti vähän pohjaa. Joo, ajotti vain vähän. Oi saakeli. Siitä on vähän isompi kivi. Äkkiä käännetään niitä ohi ja nyt takas tonne päin. Kyllä ihmeellä mies kepittää tätä venettä täällä. Ei ollut vaikea homma. Älä nyt vielä sano, tää on vielä kesken tää operaatio. On mittatilaustyötä. Miten me selvittiin tosta? Oho. On kova. Mä oon soutanut ennenkin. Elikkä mennään tähän rantaan heittelee tosta kiviltä ja muilta ja sitten souvetaan tosta läpi toi pikkupätkä tuohon äskeiselle koskelle. Ja sit jos siitä ei tuu kalaa, niin sit mä oon kyllä aika, en tiedä mitä tehdä. Varmaan mennään takas tonne alkupaikkaan. Sitten aletaan heittelemään. Mä laitan mulle tuollaisen pikku räsäsen, sulle tällaisen lipan. Katsotaan jos näihin ottaisi kirjolohi. Otetaan sekä ylä- että alapuoli koskesta. Sitten jos ei tuu, niin sit lähdetään tosta vetää ylös veneen kanssa ja koetaan vähän vaapua, että onko siinä sitä kirreä. Yläpuolelta ei tullut mitään, tai tästä kahden kosken välistä, mutta sitten mennään nyt tuonne alapuolelle vähän. Tässä on seuraava piste. Tossa pärskätti vähän eellä ennen kuin tultiin tähän näin, niin kala. Koitetaan saada se ylös. Tähän mennessä on vinkit toiminut. Mä en tiedä missä se mies on käynyt oikeesti, että ei lähtö yhtään. Jos käytte ahviolla kalastaa kirjolohta, niin kommentoikaa millä te saatte ja mistä sitä. Jos teillä on jotain kirjolohipaikkoja, niin kommentoikaa please alas. Ja sit ei tullut kosken ylä- tai alapuolelta, niin nythän me lähdettiin, oliko uistelee? Joo. Lähdetään tosta vetää, katsotaan päästäänkö toi seuraava koski ylös soutaan myös. Vai voi olla, että äijän joutuu taas hypätä tonne rannan puolelle. Joo, katsotaan, mutta uistelemaan nyt. Tosta pitäisi päästä ylös. Äijä halus 2 päällä vetää. En usko, että päästään, mutta koitetaan. Siitä on ihan liikkumatta sit kun mennään siihen virtaan, ettei se hidastu sen takia. Siitä uistellaanko tossa vähän pian matka tossa yläosassa ja sitten mennään siihen paikalle, missä viimeksi kalastettiin. No niin, katsotaan mitä tapahtuu. Arttu lähtee nyt suorittaa. Oi. Kiveen tärräs. Saako tätä pelastettua? Katsotaan. Ei en mä usko. Tätä suus lähtö meille. Oi, kun heiluu. Aika rajusti kyllä puskee tohon oikealle. Joo, ei. Sun pitää mennä rannan kautta. No voit sä heittää mut tohon oikealle. Joo. Arttu lähti sinne, kokeilee kohta yksinään. Siinä on Artun ylitettävä koski. Mä lähden nyt kävelee tänne näin ja katsomaan Artun suoritusta. Vaa, hyvältä näyttää. Nyt tulee nätislinjassa. Nyt mene, nyt runno, nyt vaan runno läpi Arttu. Nyt näyttää hyvältä. Me vaan. Nyt puske, jaksa, kamo. Loistavaa. No niin, loistavaa. Eli meikäläinen vielä kyytii täältä messiin, niin nyt lähdetään uistelemaan. Mulla itellä eka päivä, kun ei tuu yhtään kalaa tältä paikalta. Aina on niinku tullut muuten joku. Oltiin tänään vähän eri paikoilla, niin se voi selittää aika paljon. Että meni aika paljon aikaa, että päästiin tutkimaan noita ja noiden koskienytyksiä. Että ensi kerrallahan tää menee paljon nopeammin, kun tiedetään mistä voi mennä. On taas kannattaa lähteä kotiin joku. Ei nyt missään näyttää. Täytyy huomenna tulla katsoa, jos ne olisi työpäivä taas käynnissä. Päivä 1 pulkassa. Nähdään huomenna päivä 2 parissa. Noniin, se on päivä 2 aika. Ollaan nyt tultu uudelleen kokeilemaan kirjolohen metsästystä. Totta kai kaikki muutkin kalalajit kilpaa meille. Aloitetaan päivä ja toivotaan parempaa kalasaantia kuin eilen. Ei muuta kuin sinne vaan.
aletaan uistelemaan molempien puolestaan. Tää sinne niin. Ja nyt sitten kalaonnen toivotusta molemmille ja heti uistimeen jotain kiinni. Kiitos. Nyt on sitten taas se osuus, kun tulee virtaus tuolla noin. Arttu jättää mut tohon takana olevaan rantaa. Ja mä kävelen, Arttu soutaa ton pienen pätkän tuosta ja mä nappaan takaisin kyytiin. Noniin, siellä on Arttu menemässä. Meikäläinen kävelee nyt rantaa pitkin. Missä katsotaan mitä Arttu selviytyy koskesta. Hyvä Arttu, hyvältä näyttää. Vaikka aika kova tuuli täällä näin, niin vastatuuli ja vastavirta, niin hyvin mies suorittaa. Siellä Tokakoski Arttu suoritettavana. Ja hyvältä näyttää meininki. Nyt ollaan tästä sisolla kivellä. Arttu tulee ottaa mut kyytiin, niin sitten lähdetään uistelemaan ja jatkaa kalastusta. Loistavaa. Tää on kyllä ihme hommaa. Ollaan tässä Valkomäen 3 varttia puoli tuntia ollaan uisteltu. Ei yhden yhtä tärppiä, niinku aivan tyyntä. Jos tää vesi on niin matala, että siellä voi olla kalat jossain muualla. No niin, eli eilen kovalla työvoimalla noustu koski on tuossa ja tarkoitus olisi mennä se sitten 2 miehen voimin alas tällä kertaa. Joo, mä en muista yhtään, että oliko se kivi vai ei. No kohta se nähdään. No siinä oli näköjään kivi. Joo, hyvin menee. Enemmän Arttu, kato tonne päin päästä nyt. Joo, oot. Ai. Arttu nopein, kun me osutaan tohon noin. Käännä. Todella hyvä pelastus. Hieno. Jes, loistavaa. Vähän kuin jossain koskiseikkailussa Särkänniemellä. Joo. Vene on parkissa. Tutut on maissas. Mennään tonne kiville. Heittelee. Katsotaan uudelleen. Verrattuna päivä ykköseen, olisiko kala onneen. Mut joo, laitetaan uistimet ja lähdetään kalastamaan. Noi kivet on nyt toistamiseen kokeiltu. Lähdetään nyt uistelee. Mennään tuo koski, mikä tultiin eilen ylös, niin alas ja jatketaan sieltä video. Noniin, uistelu loppu. Ei saatu yhden yhtä tärppiä tää kalaa. Tultiin takas tähän pisteelle, missä saatiin 4 ahventa aikoinaan 2 päivää sitten. Tu sai kirjolohen vihdoin! Loistavaa Arttu! Vaikka tää on joku kilon suhun. Katoin, että siinä kävi joku pinnassa. Heitin ekan heiton, ei tullut mitään. Mutta kun levää, sit toka heitto. Melkein heti napsahti kiinni. Luulin eka, että oli toutain, mutta onneksi oli kirjolla. Kyllä se oli aika läheisyysveikkaus. 1,04. Joo, no ihan hyvä. Tollain ruokakala. Siitä vaan fileiksi. Ei ollut tällä kertaa vaappu, millä tuli. Tuli tollasen räsäsellä, pikku räsäsellä. Samanvillainen ahvenet tuli tästä. Tää selvästi toimii tää. Joo. Eli Räsänen haltuus tuutte Ahvionkoskelle kalastaa. Kyllä. Sillä välillä kun mä lähdin seikkailemaan, niin sama herra sai uuden kalan. Tällä kertaa toutain. Joo, tollain aika pikkuinen kyllä. Vitsi luuli jo, että oli toinen kirjolohi kun veti silleen, että ei ollut. Päästään tää takas, kun ei tästä oikein mitään ruokaassa. Sinne lähti. Hyvä. Jälleen kerran on Artulla kala kiinni. Nyt on hauki tällä kertaa. Ei päässyt. Tossa ui vieläkin. Ota se kiinni nopea. En mä nyt saa sitä enää kiinni. Olisi pitänyt nostaa se siivasta. Ei. Tossa ui, kato. Tossa on. Sulla on nyt niinku kirjolohi, toutain, hauki ollut kiinni. Joo. Ja mulla ei ollut mitään. Ei mitään. No, kyllä täällä niitä haukiakin on. Se olisi kyllä voinut ottaa ruuaksi, mutta ei se mitään. Kyllä niitä tulee tän kesän aikaan vielä paljon. Aloitetaan nyt uistelu vielä tähän päivän loppuun. Niin. Ihan hyvä päivä on parempi kuin ykköspäivä. Ja tavoite saatiin, eli kirjoihin saatiin. Kyllä, videon päätavoite on saatu. Artulla päivän eka kala tuli uistelemalla nytte. Katsotaan mikä sieltä tulee. Tää on kyllä niin pieni, että hei herranjestas. Melkein vieheen kokonaan ahve. Ihme, että näin pieni otti virveliin. Tai heitetään takaisin tää näin. Sinne vaan. No. Artulla on ollut hyvä päivä tähän 2-päiväiseen videoon. On sulkin on hyvä päivä heillä. Kerran vaan mennyt sotkuun toi virveli. Mutta Arttu on saanut aina siitä kalat.
mistä mä oon aina lähtenyt seuraavalle spotille. Sä oot aina tullut perästä ja sit saanut ne kalat sieltä ylös. Ja just kun päästiin puhumaan, Artun on kala kiinni. Hauki. Ja hauki. Nyt Arttu saa se tälle videolle. Yksi hauki pääsi karkuun, mutta otetaan nyt videolle hauki. Siihen niin vaan. Se on siellä. Noin. Come on! Siinä on hauki meille vielä videolle. Oliko Lordi Vaapula taas? Oli. Totta kai se oli. Paljon tän paino olisi? Paljon arvioitu? Vaikka tää on sellainen 1,5 kiloa, 1,5 kiloa suunnilleen. Sellainen just sopiva koko ruuaksi, että ei ole liian iso. Noniin, 2-päiväinen video on nyt paketissa. Kaveri täällä selustalla nappas 5 kalaa. Tää on 4, yksi oli kumminkin kiinni jo. Tää oli vähän niinku mestari ja oppipoika kalareissulla. Siellä on 16-vuotinen kokemus, mulla on 0 vuoden kokemus. Kiitos, että katsoit loppuun asti. Ota kanavatilauksen, tykkää videosta ja käy seuraamassa TikTokia. Sinne tulee myös lyhyt videoita ja kaikki pikkuhaasteita sun muuta.